saanut koivua. Suometaan kato eri Niin kun on määrätty, niin tuolla oli just meni joippu, että oli tuo koivun tässä. Eikö se on kato kaikki kädet, mutta jos on tarkentaa se tuo pysyy paikalle, niin tarkentaa siihen ja silloin matkaa sinne kuvaan. Kiitos. Ja tuo koivu Kyllähän se on helppoa, kun sen osaa. Ihan mikä homma tahansa. Meinaatko käydä kokeilemassa? En ole kyllä vielä tehnyt päätöstä. Vähän hurjalta näyttää. Koskakohan veet lämpenee. Entäs Esa? No olen harrastanut vesihiihtoa aika paljonkin nuorempana, että veneen kanssa, että minusta ihan helpolta näyttää. Kokeillaan varmaan tänä kesänä. Näin se sitten. Ja siinä nähtiin myöskin äskettäin oikein hienoja hyppyjä. Oho! No niin. Näinkin voi käydä. Miro otti siinä ja veti lipat. Me varmaan saadaan nähdä vielä Miron hyppyjä vielä lisää. Aha, nyt lähdet yhtä aikaa. Siellä pojat kastelee toisiaan. Siellä on pojilla varmaan ihan kunnon kisa menossa. No niin, ja nyt varmaankin nähdään taas volttia tai jotakin. No niin. Näin se käy.